Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänästä hommataan uusi ikoni vihdoin viimeinkin. Ja puhuinkin tästä vihdoin pakettavaksi, että mä niinku tuun hommaamaan uuden ikonin. Ja niinku tein siitä jo silloin kaikki muut paitsi yhden SBC:n. Tänään tehdään se vikakin. Ja ehkä osa miettii, mikä se ikoni sitten on, mikä me tehdään tänään, niin se on kyllä, se on Realin ikoni. Ehkä vähän outoakin, se on Prassi, se on laitapakki, eli joo, se on Roberto Carlos. Ja miksi nyt Roberto Carlos, miksi mä teen vaikkapa jotain Pujolia tai vastaavaa tai vaihtoehtoja, totta kai paljon mitä muuta puuttuu vielä. Niin ensinnäkin mä haluan tehdä sen full ikonitimi vielä, kun FIFA 18 päättyy. Ja mä tarvitsen siihen LBtä, ja Carlos on ehkä paras mitä on tarjolla. Löytyy myöskin Maldinista LB-korttia, mutta siis niinku, ja Zanettistakin LB-kortti, mulla on se RB-kortti, niin Zanetti ei oikein tuu niinku kysymykseenkään. Ja niinku musta Carlos on siisti pelaa, vaikka se onkin realista tunnetaan, niin tota noin, niin arvostan sitä suuresti, siis niinku, miten joku ei voi tykätä tässä niinku, vaan niinku vapaarista, ihan hulluja maaleja, longshotit löytyy ja kaikkea. Sittenkin se on vaan niinku niin spessu ikoni kuitenkin. Se makso alusta sitten tehtynä vissiin vähän yli 500k footpinin mukaan. Mä käytin paljon mun Andre Deble pelaajia, niin ei mun se mitenkään älyttömästi mennyt coinsseja, mutta kuitenkin, hei, pistä tähän videon peukkos, mutta Carlos on legenda. Jos oot sitä huonompi vapaarista tykkää tästä videosta, tila myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Eli tosissaan täältä, moni tätä ei muuten arvannut, mä siinä pakettavaksi, mikä mä tein viimeksi. Niin kysyin, että mitä veikkaatte, minkä ikonin mä oon tehnyt, ja harva veikkas kyllä Carlosia, että kaikkein niitä veikkaat oli toi Pujol. En tiedä hankinko Pujolia vai en, totta kai se on niinku Barça-fanina siisti, mutta mulla on jo kaksi ikonitopparia, ja Barça on tänä vuonna muutenkin niin hyviä topparita pelissä, että saa nähdä, se on vähän vielä vaiheen tai niinku mietinnän alla, mutta täältä kuitenkin löytyy kohta Carlos, se on tosi, niinku näette, 7/8 completed, eli mä jätin tän Real Madrid-tiimi vielä tekemättä, koska totta kai säästetään se huonoin viimeiseksi, eikö vain? Ja tota, sit tulee vielä 15 comebackia, ei nyt mitään hirveän spessoa, mutta tässä on kuitenkin tää, minkä mä tähän käytin, eli hyvin tota noin basic, La Liga 82 Rated Squad, ja tot submit saadaan sieltä sitten Carlos kotiin, ja päästään pelaamaan. Tuleeko tää mun supertiimi, ehkä osa miettii, niin vastaus on kyllä. Mulla on siellä Tots Alba, joka on, jos verrataan statsia, niin ehkä parempi kuin Carlos, mutta käykö mä silti pelaa enemmän Carlosa, koska se on niinku spesiaalimpi silti, koska ikoni on ikoni aina, ja niinku, Carlos on aika vahva myöskin, mistä mä tykkään. Elikkä sieltä tulee. EA, et sä voi kuusta tätäkin taas. Siis mikä EA:lla on nykyään, että niinku kaikkien pelaajien kasvu. Mä katsoin, että mä pelästyin, että teikö mä Pujolin. Ei tää oo taas totta. Mä just puhuin, että moni veikkaas Pujolia. Mä tein Carlosin. Mut silti se Pujolin naama vaan tunkee joka paikasta. Roberto Carlos completed. No miksi siinä sit on Pujol? En mä tiedä, ei tää. EA kyllä osaa kusta nää jutut, niinku kaikkien pelaajien naamat vaihtaa vaan paikkaa, jotain esimerkiksi face swappia, en mä tiedä. Mut sieltä tulee kuitenkin oikea ikone, et ihme kun ei antanut mulle Pujolia sit sieltä niinku vastineeksi. Ja tosissaan täällä on 92 pace, 86 defending ja physical, 81 dribbling, 83 shooting, 84 passing, tää on niinku hulit gängissä myöskin. Niitä harvoja LP:t, jotka on siinä gängissä tosissaankin, ja löytyy hi. 2 tähden weak foot, 3 tähden skillit, vasen jalka, niin totta kai sen vasen jalka on puhdasta kultaa. Ja in-game statseina 83 strength, 86 aggression, 94 stamina, 86 stand, 88 slide tackle. Sit on longshot 93, shot power 97, vapaarehtitarkkuus 97, finishing 76, mikä on myös aika jees LB:ksi huom, niin kuin ei se mikään hyökkäjäksi olisi hyvä, mutta LB:ksi on aika jees se finishingkin, ja tota noin niin. Curve 97 totta kai pitää olla korkea, ja ylipäätänsä nämä statsit on kyllä aika siistit. Niin kuin se on, ei ehkä vielä voittoa kuitenkaan Tots Albasta, mutta tota noin niin. Kyllä tuun tällä pelaamaan vielä tässä FIFA lopussa, pitää niinku nauttia. On täällä pelannut draftissa muutaman kerran, on kyllä tykännyt, on tää niinku pelin parhaita LB:tä. Kerro kommenteissa, onko sulla Carlosia vai ei. Tää ei kovin monet oikeastaan löydy loppujen lopuksi, mä oon huomannut niinku, että ei mikään kaikkein niinku yleisin ikoni, eikä mä ihmettelekään, mutta mun mielestä aika siisti. Ja myöskin on niinku maajoukkueen pohjalta ehkä eniten se Brasilia-fani, en mä mikään superprassifani ole missään nimessä. Mut tykkään näistä Brasilista niinku Ronaldinhosta ja Carlosista ja näistä niinku siitä aikakaudesta todella paljon varsinkin, niin Carlos on siinkin mielessä niinku siisti pelaaja mulle klubiin. Ja sitten teenkö mä Dinion, sitä on moni kysynyt, niin en tiedä. Sekin täytyy miettiä vielä. Mä en lupaa vielä, mä teen vielä ikoneja, mutta mä en tiedä yhtään minkä hintaisia, mutta siitä kuulette vasta myöhemmin. Mutta tänään kuitenkin mä olen Roberto Carlos Challenge, eli heitetään se kärkeen, koska LBC on ollut niinku liian mainstreamia, eikö vain? Joten kokeillaan, miten Roberto Carlos pärjää kärjessä, ja tehdään joku full prassitiimi tänään, jotenkin mä fiilasin sellaista, elikkä ton voi poistaa, toi oli yhden videon aihe, ja sitten vaan pistetään nimeksi Carlos, siis yksi Carlos vaan nimeksi, mutta noin, ja sitten vaan Brasilia. Elikkä, otetaan nyt ekana Carlos-jengi, aloitetaan se LB varmaan, tai sitten me subataan se kentälle, jompikumpi.
Mutta, mä en tiedä mitä kaikkea prasseja mulla on klubissa, en muista tarkalleen, joten joillekin pelipaikalla voi olla vähän nihkeitäkin pelaajia, tai ei, kyllä mulla pitäisi olla aika hyvä prassitiimi kaiketkin valmiiksikin. Otetaan vaikka 4-3-3 attack tällä kertaa vai... Joo, otetaan tää, sit saa ainakin hyvät prassilaituritkin, ja niin tosta vaan Brasilia. Veskana meillä onkin tossa Alisson, joo sen mä tiesinkin, toppari pitäisi onkin Malcolmin tots, se on se turnaus, joo se löytyy tuolta. Mut ei kun, anteeksi, siis Marceloa, en mä tarkoittanut Malcolmia, tarkoitin Marceloa. Mut sit toinen toppari, vähän nihkeempiä, mä nyt heitän täältä jonkun, koska en mä nyt osta tän takia mitään uusia pelaajia, mennään sillä mitä on. Otetaan vaikka tää kaveri, tää on ehkä näistä vähiten huono, ja kuitenkin linkki tohon Alissonissa jotain tekeekin. Tänne otetaan Matos on ihan jees, RP, ja sitten LBksi pääsee PTG Alexandro, sitten keskikentät, voidaan käyttää Paulinhoa, sit mulla on Tots Casemiro ainakin, ja, kukas on sitten vika keskikenttä, toi Cami. Käminä meiltä meillä on tää Kaka, tottakai, Endofenira Kaka, todellakin, elikkä kova keskikenttä myöskin. Ja sit mä tietenkin lopputin, elikkä laidat on Neymar on vissiin LF, mut kirjoitetaan vaan Neymarin, löytyy tälleen, elikkä Neymar ja sitten RF on. Itse asiassa käytetään tänään Willianin PTG, mulla on myöskin Malcolmin Touch, mut vähän vaihtelua, niin otetaan Willian. Mä oon täällä kuitenkin vaan pari matsia, niin nyt pääsee pelaamaan, tänne joku Kemi hyökkää vaan, niin joka mä supaan pois, että sillä on niinku mitään väliä, että joku random prassi vaan. Vaikka Vitinju, noin. Eli tässä on meidän tiimi, in-game, tehdään vielä tollanen vaihto. Tämä meidän oikea toppari, Vitor Hugo. En tiedä onko mistään kotoisin, mutta niin. Tällä kuitenkin pelataan tänään ja Carlos kärjessä. Mitä veikkaatte, montako byyriä Carlos iskee? 1, 2, 3, 0 kenties. Heittäkää veikkauksia kommentteja ennen kuin mennään peliin. Mennään ihan just sinne. Tosta vielä upper body healingiä tolle Alexandrolle ja... Onko äijillä fitnessit kunnossa? Neymar voisi ainakin kaivata fit, joo. Mä laitan fitnessit, customit sun muut kuntoon, instructionit, mutta joka tapauksessa se on ehkä vähän tylsää puhaa, niin mennään vaan peli seuraavaksi, ehkä päivän vastustajamme saapuukin sitten tässä. Ja sieltä saapuukin päivän vastustaja Inter Kitillä, katsotaan, mistä tiimi on vastassa, elikkä meiltä löytyypi sieltä Futis-tiimi, 4-4-1-1, Futis Jesus, Rashford, Dembele, Bakayoko, Martial, Rosengabay, kaikki vaan niinku noita vaihtoehtoja, ei ollenkaan voittajia. Sitten on Schmeichel, Atspi, Pereira sekä OTV Lukas. Ei nyt mikään hirveän spessu tiimi. Melkeinpä ilmanen tiimi, että No noin kaikki futiskortit takaisin on ilmaiseksi niinku kaikki ja näin. 183 rittet valioliigaskuodi. Okei, ei kai siinä. Saa nähdä miten Roberto Carlos pärjää tuota alakertaa vastaan. Tosta vaan sitten Vitinju pois ja Carlos tilalle, kyllä. Willian sieltä Carlosille, let's go Carlos, oisko tästä oikeella tolppa? Voi. Ei onnistu kahdentena weakfoot, mutta Willian poimii kuitenkin riparit ja se on 1-0. Siinä on Carlosin eka paikka. Vitsit kuinka tulinen veto siis. Kahdentena weakfootakin niin noin sairaankova veto, mutta tolppaan ikävästi. Mutta joka tapauksessa maali tuli, niin eipä se nyt niin paljon väliä ole, ja tästä vaan uutta hyökkäystä Carlos jälleen kerran pallossa. Tää tuntuu kyllä sairaan nopealta niinku pallossa, vaikka tos nyt menetettiinkin, jotenkin toi kyllä tuntuu tosi nopealta. Ei ihan yhtä nopealta kuitenkaan kuin mun toi päätiimin XLB, tai varmaan se pelaa vieläkin jatkossa siellä välillä toi Team of Thesis Alba, se on niinku niin sairaan nopea, mutta tästä Carlos, siitä vasuri puhuu. Kovaa se lähtee, mutta ehkä oli vähän turhaankin yritys, nimittäin aika helppo Schmeichelille. Kulmapotku, ja se vähän kusahtaa, okei. Okei, toi ei luovuttanut, mutta sillä on kyllä kukaan pelaaja hallussakaan, eli jos ei toi kohta liikuta ohjainta, niin peli kaiketti disconnectaa ton automaattisesti, näin mä ainakin ymmärsin, että siinä niinku käy kaiket, joten mä kokeilen tehdä vielä 2-0, tosta Casemiro. Toi puolustaa paremmin, kun sille ei oo niinku kukaan hallus, Neymar kuitenkin tekee 2-0, jippikai ei, mä en nyt tiedä, jatkaako toi ollenkaan peliä vai disconnectaako se. Okei. Se pitäisi kyllä kohta, että jos toi ei kohta jatka, että toi pitäisi kohta heittää niinku pihalle. Eikö se silleen käy, että jos niinku jättää ohjaimen, niin tänä vuonna se niinku odottaa hetken ja sitten heittää pihalle, jos et se tee mitään. No mut venataan me ihan rauhassa ja joo, sieltä heitettiinkin pihalle, elikkä noin. Tää peli oli nopeasti ohi, 2-0, ei tullut Carlosille maalia ja tälleen, joten mennään vielä toiseen peliin ja päivän toka vastustajamme saapuu sitten tässä. Jes, elikkä sit vaan uutta yritystä ja tännekös tiimi tulee vastaan tällä kertaa, elikkä sieltä löytyypi 4-3-3 Barcelona, mutta siellä on Liverpool, Coutinho ja sitten on Martial, mutta sitten on muuten niinku Barça, on Suarez, Dembele, Busquets, Rakitic, Alba, Umtiti, Pique, Semedo, Ter Stegen, ei yhtään niinku tavallaan spessukorttia, että on noin kaksi futisäännöstyskorttia, mutta nekin on niinku normikorttien statsilla niinku toi Martial ja Dembele. Ei nyt vieläkään mikään älytöntä tiimiä tullut vastaan, mutta ok.
on toi silti parempi kuin se edellinen, että kuitenkin Suores löytyy ja näin. Mut joo, edelleen Carlos kentälle ja jos nyt vaikka päästäisiin niinku pelaamaan vähän pidemmän aikaakin, että toi äskeinen peli oli vähän tommonen lyhyt, mutta helppo voitto myöskin samalla. Okei, ja nyt on Carlos tontti, siitä Finesse ja sinne uppoo. Roberto Carlosin eka maali meikäläisellä on ihan nätti Finesse. Ei mikään nyt niin spesiaali, mutta kuitenkin boksi ulkopuolelta kyllähän tollanen maistuu, että siitä lähtee, hakee tonttia, löytää tonttia. Sitten vaan vasen jalka laulaa just ja just, se on niinku boksin rajalta tyyliin. Ei mikään lyttömän kova veto, mutta tarkka ja Ter Stegen on voimaton. Just näin. Tätä mä halusinkin nähdä tältä ajalta, että vetopaikka vaan vasemmalle ja pallo maaliin. Näin se toimii, kun on niinku tämmönen kaveri tiimissä. Ja nyt ois taas Carlos tonteilla. Aukeisko tosta? Ei mee kuitenkaan ihan. Reilu puoli tuntia pelattu aika niinku vaisua peliä ollut. Et en oo oikein päässyt paikoille, mutta ei oo toikaan. Ei oo tässä oikein niinku mitään näytettävää tai mitään mistä puhua. Yksi maali saatiin Carlosilla, ja tossakaan ei ollut hirveän kaukana toi veto, mutta kuitenkin. Nyt vaan tarkkana tää hyökkäys sit taas Suores siellä pallossa. Tää on meidän pallo. Ei, oli vähän heikko taklaus. Sit tulee maalikin tottakai. Ton eka veto, ihan eka veto muistaakseni, ja sieltä sit taitaa olla Coutinho. Tottakai se on se Coutinho, joka on niinku reilusti off-cam vieläpä, niin maalintekijänä. Kuinka sattuuka tollanen veto? Okei. Ei siinä, 1-1 tilanne kuitenkin, nyt kakapallossa. Tää kaka ei mikään mun ehkä ihan suosikkikortti ole. Sen mun mielestä in-game peli ei vastaa sen statseja kyllä niinku sitä oikein millään. Et sen statset on aivan huikeet, mut sillä on heikko stamina ja jotenkin. En mä tiedä, moni noista Endorphin Irrational Super SPC-korteista, niillä on niinku huikeet statsit, mut pelis ne on vähän silleen, onko ne nyt näin hyviä sitten vai ei. En mä tiedä, jotenkin. Mä tykkään kakasta toki oikeesti suuresti, niinku musta tuntuu, että kaikki tykkää kakasta oikeesti pelaajana. Mutta Fifassa sen kortti ei ole mikään niin älytön kuitenkaan. Vähän oli pettymys aikoinaan kun ton hankeen ja ei sit toiminutkaan niin hyvin. Ja toka puolka lähteekin sitten tästä. Nyt vaan vähän parempaa peliä, kiitos. Suoraan kickoffista mä olis kova juttu. Tästä Carlos lähteekin kuljettelemaan. Se on Suores ja kumppanit vastaus. Tosta välistä kenties Neymarille hyvä. Sieltä Kakalle. Kakalla on kuitenkin ihan ok veto pitäisi olla ainakin. Willian. Löytyykö Carlos? Ei, löytyy Paulin. Nyt tosta takaisin Willian. Tossa olisi paikkaa nopeammin vaan. Siinä kesti niinku taas pikkusen liian kauan tuossa ratkaisussa ennen kuin niinku, tai niinku toi ehti väliin. Tosin nyt olta huono syöttö Neymarille. Carlos on lyhyt, mutta kokeillaan keskittää. Carlos! Hei, se tulikin jopa suoraan Carlosin päähän, mutta ei kuitenkaan maalia tosta. Sääli. Nyt Paulinho taistele. Ei saa ihan, Ja toivottavasti näköjään Bakayoko myöskin kentällä. Eihän se avauksessa tullut Bakayoko, se oli Coutinho, se Liverpool-kortti, Martial ja muuten parsaa muistaakseni, joten Bakayoko on nyt sitten uusi tulokas. Veikkaisin, että sekin on se futisäännöstyskortti, koska se on niin aika paljon käytössä. Nyt vaan tarkkaan, tuossa on keskellä tilaa. Hyvä, ehden siihen väliin, jopa tuolla Vitor Hugolla, mutta nyt tulee kulmapotku tarkkana edelleen. Ei saa niinku herpaantua hetkeksikään. Tää Alissonin pallo, ei kuitenkaan koppaa, vaan päättää nyrkellä. Ehkä ihan fiksu ratkaisu. Ja nyt sitten saa pallo rauhassa tuosta. Noin pelataan lyhyellä Aleksandrolle ja otetaan tyhjät pois. Sieltä sitten löytyy Casemiro. Vaihdoin muuten tuossa formaa puoleen aikatauolla, kun ei että 4-3-3-4 vaan oikein niinku natsannut ainakaan tälle tiimille, kun ei Carlos oikein yksin hyökkää, mikä ehkä ihan niillä, kun ei sen senkin ole hyökkää niinku ollenkaan lähtökohtaisesti, niin päätin vaihtaa formaa. Nyt Kaka kuitenkin, olipa se heikko ratkaisu, ei natsaa. Päästäisikö tähän taas kerran pienestä kiinni, että niin ollaan niinku se puoli sekuntia myöhässä noista tilanteista, ja niin jos noista olisi vähän niin kuin nopeammin vaan reagoitu, tai en tiedä, olisiko tuohon voinut reagoida mitenkään nopeampaa, mutta kuitenkin jos vähän olisi asiat meidän puolelle. Tämä on 3-1, mutta hei, nämä on selittelyjä totta kai, että niin pitää vaan pelata oikeasti paremmin. Tämä on meidän pallo, Marcelo siitä Casemirolle, ja siitä lähtee taas uusi hyökkäys William pallossa. Nyt vaan Carlos tee liikettä, mä pelaan kyllä sulle, jos sä teet liikkeen. Kokeillaan, ohitatko pikeen? Ei, tuohon pääsee pikeen ekana, ei voi mitään. Ei ole helppoa Carlosilla kärjessä välttämättä, vaikka yhden maalin tekikin ja niin yksi hyvä puskupaikka. Nyt kuitenkin Carlos murtautuu. Kahden tähden weakfootillakin loistava viimeistely. Roberto Carlos 2-1. Toinen maali tältä päivältä. Se oli hyvä viimeistely oikeasti ja hyvä kuljetus ennen kaikkea. Niin kuin, että äijä vaan niin kuin pinkoo painaa väkisin läpi. Siinä koittaa äijät roikkua selässä, mutta ei vaan noilla riitä. Vähän menee jopa keskelle, mutta se on niin kova ja niin lähetä, että ei niin kuin Ter Stegen ehdi tuohon mitenkään torjumaan. Se on Carlosin toinen maali ja 2-1. On tää niinku sillä aika jes kärjessäkin, mutta kuitenkin LB totta kai paljon parempia. Niinhän se pitääkin mennä totta kai, koska LBhän tää on lähtökohtaisesti, mutta ei tää kärkänäkään mikään niinku täysin toivoton tapaus on niinku missään nimessä. Välillä vaan niinku toi sijoittuminen on vähän niin ja näin, koska mä en nyt muista mikä Carlosin sijoittuminen niinku oli statsin puolesta, mutta
en ihmettele, vaikka se on vähän heikompi, koska tietysti tämä on niin kuin LB ja siinä niin kuin se sijoittuminen hyökkäyspäähän ei ehkä niin, kuin niin tärkeä rooli kuitenkaan kuin mitä se on oikeasti hyökkää jälleen. Tästä nyt Carlos, haetaan vasenta jalkaa vapaaksi, siitä lähtee veto ja se on jälleen kerran. Se on liian hyvä, se on vaan liian hyvä. Hattutemppu sankari Roberto Carlos, saan en esitellä. Tuo oli musta ehkä nätein maali noista kolmesta, että se eka maali oli finesse, toka maali hyvä kuljetus ja sit lähtee voimalla. Tää on se, mistä Carlos on tunnettu, niin kuin vasen jalka paukkuu. Se on tulinen veto, se on tarkka veto, se on ihan perfekto. Nyt vaan sitä alakerta tarkkana. Tää on meidän palo. Aleksandr hoitaa tosta Vitor Hugolle. Tosta löytyy Casemiro, paitsi että ei löydykään, tai löytyy Casemiro, mutta ei se löydy palloa. Mutta saadaan kuitenkin nopeasti Casemiro väännä. Mä tykkään tosta Casemirosta kyllä pohjalla, niin kuin se on mun supertiimissäkin ja on kyllä luottoa siihen. Ai, sieltä äijät yrittää, mutta tää on meidän heiniä tää peli ja joo, sieltä Alba rikkoo. Turhautunut toi kaverihan selkeästi. Vika kymppi lähtee kohta käyntiin ja sieltä ei nouse edes lappua, okei. Voisi ehkä itse nostaa keltaisenkin kortin tosta, mutta no, tuomarin sana on, vai nouseeko lappu kenties lopussa? Ei tainu nousta, vai? Joo, ei lue missään keltaista ei. Tuo tekevä vaihdo, Rahim tulee Marshallin tilalle. Sieltä vaan palloa Aleksandr, hyvä puolenvaihto, tosta Paulin ja William. Nyt nautitaan Neymarille. Carlos, mitä sä teet noin laidassa? Miksi sä leikkaat tonne laitaan koko ajan? Sä oot vasen hyökkääjä. Niin kun, mä vaihdoin forma 4-1-2, Carlos on niin kuin LS. Tästä näin, siitä. Nyt menee ohi. Nyt menee ohi, ei tullut ihan vielä neljättä maalia. Siinä oli kyllä tonttia. Ja kovaa toi veto lähtee aina, oi, minkä mokan toi tekee. Kokeillaan finessellä ja siellä lepää. Toi tulee vastaan, se on turhautunut ja 4-1. Carlosin neljäs maali, kyllä tää vaan toimii kärjessäkin. Aluksi oli vähän ehkä kriittinenkin, mutta niinku toka puolella ollut aivan huikea. Tässä formavaihto auttaa. Carlos, se on 5-2. 5 maalia Roberto Carlosin melkein debyytissä. Eka peli oli, sitä voisi tyyli niinku laskea, kun se on semmoinen niinku nopea 10-20 minuuttinen, mut nyt tää ja kyllä dominoi. On chipit ja finesset ja low drivenit ja kaikki löytyy tältä niinku repertuaarista. On se vaan kova, että siitäkin niinku taas päästään nöyryyttämään Ter Stegeniä. Okei, suores iskee. Mun nyt puolustaminen on vähän sillä niinku huolimatonta, mutta kun ei sillä ole mitään väliä, kun Carlos tekee kuitenkin enemmän maalia kuin koko jengi, niin ei mua edes kiinnosta sinänsä niin paljon. Tästä lähtee vielä ehkä vika hyökkäys. Roberto Carlos menettää suoraan. Ei sillä ole enää mitään väliä. Tää peli on jo meidän. Tästä vielä Casemiro vääntää. Päätäpäs tuomari peli sit jo. Voittaja on jo niinku löytynyt, niin voi viheltää siihen pilliinkin sitten viimeisen kerran. Tosta vielä Vitor Hugo nappaa pallon, ei vieläkään soi vihellystä. Mites sitten nyt? Nyt se peli päättyy kyllä. Hei, Roberto Carlos hankittu uusi ikoni. Kokeiltiin kärjessä, iski ekas pelissä tolppaan ja tokassa pelissä 5 maalia. Ai että. Varmasti Man of the Match ainakin olettaisin näin. Ja joo, 10.0 striker Roberto Carlos. Sitä saa mitä tilaa, nimittäin laatua, kun maksaa. Elikkä tämmönen video tällä kertaa, uusi ikoni hommattu. Menee mun ikonitiimissä, tulee myöhemmin jaksoa myöskin totta kai, ja menee mun supertiimiin ja mitä ikinä. Mutta kuitenkin tää video on nyt tässä. Jos diikkaista kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!